Satu voi alkaa. Sadun taikaa kaikkialla. Satuja on maailma täynnä. Sinun on vain huomattava ne. Löydät sadun hyrrästä ja pallosta, ankanpoikasesta ja omasta elämästäsi. Luonnosta, tuulesta, eläimistä, linnuista, puista, kaikesta mitä näet. Ja kaikesta siitä, mitä liikkuu pinnan alla. Voi, anteeksi, niin. Minun nimeni on Andersen. Hans Christian Andersen. Tai H.C. Andersen. Ja minä kirjoitan satuja. Maantietä tulla marssi sotamies. 1, 2, 1, 2. Hänellä oli reppu selässä ja sapeli vyöllä, sillä hän oli ollut sodassa ja palasi nyt kotiin. Maantiellä hän tapasi vanhan noita-akan. Olipa se ilkeän näköinen. Sen alahuuli ulottui rinnalle asti ja se virkkoi, hyvää iltaa, sotamies. Onpa sinulla komea sapeli ja suuri reppu. Sinäpä olet aikas sotamies. Nyt sinä voit saada niin paljon rahaa kuin ikinä tahdot. Kiitoksia vain, vanha noita-akka, vastasi sotamies. Näetkös tuon suuren puun? Puheli akka ja osoitti puuta, joka kasvoi siinä likellä. Se on sisältä ontto. Nousepas nyt latvaan, niin näet aukon. Kun pujahdat siitä sisään, pääset syvälle puuhun. Minä sidon nuoran vyöllesi ja vedän sinut ylös, kun vain huudat. Mitä minä siellä puussa teen? Kysyi sotamies. Meneet noutamaan rahoja, vastasi noita. Katso, kun sinä pääset puun pohjalle, avautuu eteesi pitkä käytävä. Siellä on hyvin valoisaa, sillä siellä palaa satoja lamppuja. Näet 3 ovea. Avaa ne. Avaimet ovat ovessa. Kun tulet ensimmäiseen huoneeseen, näet keskellä lattiaa suuren kirstun ja sen päällä istumassa koiran. Koiralla on kahvikupin kokoiset silmät, mutta älä sitä pelästy. Minä annan matkaasi siniruutuisen esiliinani. Levitä se lattialle, mene sitten vain rohkeasti koiran luo ja nosta se esiliinalle. Avaa kirstu ja ota niin monta killinkiä kuin tahdot. Kirstussa on pelkkää kuparirahaa. Mutta jos mieluummin tahdot hopeaa, voit mennä seuraavaan huoneeseen. Siellä istuu koira, jonka silmät ovat kuin myllynkivet, mutta älä sitä säikähdä. Nosta vain elukka esiliinalleni ja ota rahaa. Mutta jos sinä nyt tahtoisitkin kultaa, voit saada sitäkin miten paljon hyvänsä, jos menet 3. huoneeseen. Sen huoneen rahakirstua vartioi koira, jonka silmät ovat kuin kellotapulit. Se vasta on koira. Mutta älä sitäkään säikähdä. Nosta se vain esiliinalleni istumaan, ei se tee sinulle pahaa. Ja ota sitten kirstusta kultaa niin paljon kuin haluat. Ei kuulosta hullummalta, sanoi sotamies. Mutta mitä minun sitten pitää antaa vastalahjaksi sinulle, vanha noita? Sillä kyllä kai sinä minulta jotakin tahdot. Ei, sanoi noita. En minä tahdo sinulta penninkään vertaa. Ainoa mitä pyydän on, että tuot minulle vanhat tulukset, jotka mummoni unohti puuhun, kun hän viimeksi kävi siellä. No sido sitten nuora vyölleni, sanoi sotamies. Kas noin, virkkoi noita. Ja tässä on sinikirjava esiliinani. Sotamies kapusi puuhun, pudottautui aukkoon ja joutui siihen suureen käytävään, jossa paloi satoja lamppuja. Hän avasi ensimmäisen oven. Oi, siinä oli vastassa koira, jonka silmät olivat suuret kuin kahvikupit. Se istui tuijottamassa suoraan tuliaan. Oletpa sinä aika veitikka, sanoi sotamies, nosti koiran noitaakan esiliinalle ja mätti taskunsa täyteen kuparirahoja. Sitten hän lukitsi kirstun, nosti koiran paikoilleen ja meni toiseen huoneeseen. Hei vain! Siellä istui koira, jonka silmät olivat kuin myllynkivet.
Älä sinä katsele minua noin tiukasti, sanoi sotamies. Voit katsella silmäsi puhki. Ja sitten hän nosti koiran Noitaakan esiliinalle. Mutta kun hän näki kirstun täynnä hopearahaa, hän heitti pois kaikki kuparirahat ja mätti taskunsa ja reppunsa täyteen hopeaa. Sitten hän astui 3. huoneeseen. Kauhistus. Sen koiran silmät olivat todella kuin kellotapulit ja kieppuivat päässä kuin pyörät. Hyvää iltaa, sanoi sotamies ja teki kunniaa, sillä tällaista koiraa hän ei vielä iäissään ollut nähnyt. Vähän aikaa hän sitä tarkasteli, mutta sitten hän mietti, jo minä sinut tunnen. Nosti sen lattialle ja avasi kirstun. Hyvänen aika sentään, kuinka paljon siellä oli kultaa. Hän olisi sillä kullalla voinut ostaa koko kaupungin. Ja kaikki maailman tinasotamiehet, piiskat ja keinuhevoset, olipa siinä rahaa. Sotamies tyhjensi taskuistaan ja repuistaan kaikki hopearahat ja pani kultaa sijaan. Taskut, repun, lakin ja saappaat hän mätti niin täyteen, että töin tuskin pääsi kävelemään. Kyllä hänellä nyt oli rahaa. Hän nosti koiran kirstun kannelle, läiskäytti lukon kiinni ja huusi puun aukkoon, vedäpäs minut nyt ylös, vanha Noita. Onko sinulla tulukset, kysyi Noita. Tosiaan, sanoi sotamies, ne minä ihan unohdin. Ja sitten hän meni noutamaan niitä. Noita veti hänet ylös ja pian hän seisoi maantiellä, taskut, reppu ja lakki täynnä rahaa. Mitä sinä teet näillä tuluksilla, kysyi sotamies. Se ei kuulu sinuun, sanoi Noita. Olethan sinä saanut rahaa. Anna nyt vain tulukset minulle. Kaikkia kanssa, sotamies sanoi. Tunnusta paikalla, mitä teet tuluksilla, taikka minä vedän sapelin tupestani ja panen pääsi poikki. En sano, intti Noita. Silloin sotamies sivalsi häneltä pään poikki. Siinä hän nyt makasi hengettömänä. Mutta sotamies köytti kaikki rahansa hänen esiliinaansa, nosti mytyn selkäänsä, pisti tulukset taskuunsa ja lähti tallustelemaan kaupunkiin. Kaunis kaupunki se olikin. Kauneimpaan majataloon hän asettui asumaan ja kaikkein parhaimmat huoneet ja herkut hän tilasi. Olihan hän nyt rikas, hänellä oli niin paljon rahaa. Palvelija, jonka piti harjata hänen saappaansa, kyllä ihmetteli, että niin rikkaalla herralla oli niin hullunkuriset vanhat saappaat. Mutta eihän hän vielä ollut ehtinyt hankkia uusia. Seuraavana päivänä hän sai sekä saappaat että kauniit vaatteet. Hän oli nyt ylhäinen herra. Ja kaupunkilaiset kertoivat hänelle kaupunkinsa komeudesta ja kuninkaastaan ja hänen ihanasta tyttärestään, prinsessasta. Kuinka hänet saisi nähdä, kysyi sotamies. Ei häntä saa nähdä ensinkään, sanoivat kaikki. Hän asuu suuressa kuparilinnassa monien muurien ja tornien takana. Hänen luoksensa ei pääse kukaan muu kuin kuningas, sillä hänen on ennustettu joutuvan naimisiin halvan sotamiehen kanssa, ja sitä ei kuningas voi sietää. Kyllä minä vain tahtoisin nähdä hänet, ajatteli sotamies, mutta turhahan se toivo oli. Iloista elämää hän vietti, kävi teatterissa, ajoi kuninkaan puistoon ja jakoi köyhille paljon rahaa. Se oli kauniisti tehty. Tiesihän hän omasta kokemuksestaan, kuinka ilkeää oli olla ilman rahaa. Hän oli nyt rikas mies, kävi kauniissa vaatteissa ja sai paljon ystäviä, jotka kaikki vakuuttivat, että hän oli mainio mies ja oikein hieno herra. Sotamiehestä se oli hauska kuulla. Mutta kun hän joka päivä pani rahaa menemään, eikä koskaan saanut rahaa takaisin, ei hänellä lopulta ollut jäljellä kuin 2 killinkiä. Hän joutui muuttamaan niistä kauniista huoneista, joissa oli asunut, ja asettua pikkuriikkiseen kamariin katon rajaan, harjata itse saappaansa ja paikata niitä parsinneulalla. Eikä kukaan hänen ystävistään tullut häntä tervehtimään, kun olisi täytynyt kiivetä niin korkealle. Sattuipa tulemaan oikein pimeä ilta, eikä hänellä ollut varaa ostaa edes kynttilää, mutta äkkiä hän muisti nähneensä jossakin pienen kynttilän pätkän. Tosiaan tuluksissa, jotka hän oli noutanut ontosta puusta silloin, kun Noita oli häntä auttanut.
Hän sai käsiinsä tulukset ja kynttilänpätkän, mutta samassa hetkessä, jolloin hän iski tulta ja kipinät sinkosivat kivestä, lensi ovi auki. Hänen edessään seisoi koira, jonka hän oli nähnyt puun sisässä ja jonka silmät olivat kahvikupin kokoiset. Koira kysyi, mitä minun herrani käskee? Mitä kummaa, sanoi sotamies. Ovatpa nämä lystikkäät tulukset. Saanko minä tosiaan mitä ikinä tahdon? Hankipa minulle vähän rahaa, hän puhui koiralle. Ja paikalla koira hävisi tipotiehensä, mutta palasi samassa kantaen suussaan suurta rahapussia. Jo ymmärsi sotamies, mitkä erinomaiset tulukset hän oli saanut. Kun yhden kerran iski, tuli koira, joka oli istunut kuparikirstun päällä. Kun iski 2 kertaa, tuli koira, joka vartioi hopearahoja. Ja kun 3 kertaa iski, tuli koira, jonka hallussa oli kulta. Jo muutti sotamies taas kauniisiin huoneisiin ja sai hyvät vaatteet. Ja oitisystävät tunsivat hänet ja pitivät hänestä taas kovin paljon. Kerran hän tuli ajatelleeksi, on se sentään hullun kurista, ettei sitä prinsessaa saa nähdä. Kaikki kehuvat hänen kauneuttaan, mutta mitä koko kauneudesta, kun hänen alituisesti täytyy istua suuressa kuparilinnassa kaikkien tornien takana? Enkä minä millään saisi nähdä häntä. Missä tulukseni ovatkaan? Ja samassa hän iski tulta. Heti paikalla tuli koira, jonka silmät olivat kahvikupin kokoiset. Tosin nyt on keskiyö, sanoi sotamies, mutta minä tahtoisin kovin mielelläni nähdä prinsessan, vain pikkuruisen silmän räpäyksen. Koira katosi. Ja ennen kuin sotamies tiesikään, se oli jo palannut ja tuonut mukanaan prinsessan. Prinsessa nukkui koiran selässä. Ihanainen hän oli. Jokainen saattoi nähdä, että hän oli todellinen prinsessa. Sotamies ei voinut pidättyä, vaan hänen täytyi suudella prinsessaa, sillä hän oli todellinen sotamies. Sitten koira taas lennätti pois prinsessan, mutta aamulla kun kuningas ja kuningatar joivat teetä, kertoi prinsessa yöllä nähneensä kummallista unta koirasta ja sotamiehestä. Hän oli ratsastanut koiran selässä ja sotamies oli suudellut häntä. Se oli todella korea juttu, sanoi kuningatar. Muuan vanha hovinainen pantiin seuraavaksi yöksi valvomaan prinsessan vuoteen ääreen. Piti hän saada selvä, oliko prinsessa nähnyt unta vai mitä oikein oli tapahtunut. Sotamies ikävöi taas ihanaa prinsessaa ja yöllä meni koira häntä noutamaan. Se juoksi minkä pääsi, mutta vanha hovinainen veti jalkaansa korkeavartiset saappaat ja juoksi jäljessä. Hovinainen näki heidän häviävän suureen taloon ja ajatteli, nyt minä tiedän paikan. Sitten hän veti liidunpalasella ristin porttiin ja läksi kotiin nukkumaan. Pian koira toi prinsessan takaisin. Mutta kun se näki, että sotamiehen talon porttiin oli piirretty risti, se otti liidunpalasen ja veti ristin joka porttiin koko kaupungissa. Tämä temppu olikin aika sukkela, sillä hovinainen ei enää löytänyt oikeaa porttia, kun kaikissa porteissa oli risti. Varhain aamulla tulivat kuningas, kuningatar, vanha hovinainen ja kaikki upseerit katsomaan, missä prinsessa oli käynyt. Tuolla, virkkoi kuningas nähdessään portin, jossa oli risti. Eipäs vaan tuolla, ukkoseni, sanoi kuningatar, joka näki toisen ristillä merkityn portin. Tuolla, sanoivat kaikki ja osoittivat portteja, joissa oli risti. Mutta pian he kyllä huomasivat, ettei kannattanut etsiä. Kuningatar oli erinomaisen viisas nainen. Hän osasi muutakin kuin ajella nukkena vaunuissa. Hän otti isot kultaiset saksensa, leikkasi palasiksi suuren silkkikankaan ja ompeli soman pienen pussin. Sen hän täytti pienillä hienoilla tattariryyneillä ja sitoi sen prinsessan selkään. Sitten hän puhkaisi pussiin pienen läven, jotta ryynit pääsisivät tippumaan pitkin tietä, missä prinsessa vain kulki. Yöllä koira taas tuli noutamaan prinsessaa ja kiidätti hänet selässään sotamiehen luo, joka piti hänestä niin kovasti ja joka niin sydämensä pohjasta olisi tahtonut olla prinssi saadakseen hänet vaimokseen.
Koira ei laisinkaan huomannut, että ryynejä tippui pitkin tietä linnasta aina siihen ikkunaan asti, josta se kiiretti prinsessan sotamiehen huoneeseen. Aamulla kuningas ja kuningatar näkivät, missä heidän tyttärensä oli ollut, ja he ottivat sotamiehen kiinni ja sulkivat hänet tyrmään. Siellä sotamies sitten istui. Hui, kuinka tyrmässä olikin pimeää ja ikävää, ja lisäksi hänelle sanottiin, huomenna sinut hirtetään. Ei sellaista uutista mielellään kuullut, ja tuluksensa hän oli unohtanut asuntoonsa. Aamulla hän pienen ikkunansa rautaristikon läpi näki ihmisten rientävän kaupungin ulkopuolelle katsomaan, kuinka hänet hirtetään. Hän kuuli rumpujen pärinän ja näki sotamiesten marssivan. Kaikki ihmiset olivat liikkeellä. Muiden muassa hän näki suutarin sällin, nahkaesiliina vyöllä ja tohvelit jalassa. Pojan nelistäessä eteenpäin lensi toinen tohveli muuria vasten, jonka takana sotamies istui tirkistämässä rautaristikon läpi. Oi, suutarin sälli, älä pidä niin kiirettä, virkkoi sotamies. Ei siitä toimituksesta mitään tule ennen kuin minä tästä lähden liikkeelle. Mutta etkö sinä tahtoisi juosta entiseen asuntooni noutamaan tuluksiani? Saat 4 killinkiä, mutta pidäkin kiirettä. Suutarin sällin teki mieli 4 killinkiä, ja hän juosta lippasi hakemassa tulukset, antoi ne sotamiehelle ja kuulkaas nyt kuinka kävikään. Kaupungin ulkopuolelle oli pystytetty suuri hirsipuu, ja sotamiehiä ja satoja tuhansia ihmisiä seisoi ympärillä. Kuningas ja kuningatar istuivat kauniilla valtaistuimilla, vastapäätä tuomaria ja koko raatia. Sotamies seisoi jo tikapuilla, mutta kun nuora piti pantaman hänen kaulaansa, hän huomautti, että aina oli tapana antaa rikollisen lausua jokin toivomus. Hänen teki niin kovasti mieli polttaa piipullinen tupakkaa, viimeinen piipullinen tässä maailmassa. Eihän kuningas hennonnut kieltää näin pientä pyyntöä, ja niin veti sotamies esiin tuluksensa ja iski tulta 1, 2, 3. Siinä seisoivat kaikki koirat, se jonka silmät olivat kahvikupin kokoiset, se jonka silmät olivat kuin myllynkivet ja se jonka silmät olivat kuin kellotapulit. Auttakaa minua nyt, etteivät hirtä minua, sanoi sotamies. Ja samassa karkasivat koirat tuomarien ja raadin kimppuun, kävivät kiinni kenen jalkoihin, kenen nenään ja viskasivat heidät kaikki monen sylen korkeuteen niin, että he pudotessaan menivät vallan mäsäksi. En minä tahdo, sanoi kuningas, mutta suurin koira otti sekä hänet että kuningattaren ja viskasi heidät samaa tietä kuin kaikki muutkin. Silloin säikähtivät sotamiehet ja koko kansa huusi, sotamies kulta, rupea sinä kuninkaaksemme ja ota kaunis prinsessa vaimoksesi. Sitten he panivat sotamiehen kuninkaan vaunuihin ja kaikki 3 koiraa juoksivat edellä huutaen eläköön ja pikkupojat vihelsivät ja sotamiehet tekivät kunniaa. Prinsessa pääsi ulos kuparilinnasta ja tuli kuningattareksi, ja siitä hän kyllä oli mielissään. Häitä juotiin 8 päivää, ja koiratkin istuivat pöydässä ja mulkoilivat silmillään. Huhhuh, olipas tarina. Ei kenties kovin hauska kuninkaalle ja kuningattarelle, eikä noidalle, mutta aika jännittävä sotilaalle. Hän sai sen, mistä unelmoi. Unelmia, satumaisia unelmia on meillä kaikilla. On tärkeää unelmoida, haaveilla ja kaivata. Vain siten saavutamme haaveemme. Ja haaveiden toteutumisen olemme ansainneet silloin tällöin. Mutta on tärkeää, ettemme menetä todellisuuden tajua. Asui maalla akka pahainen. Oli hänellä pihalla kananen, joka munan pesän täytteeksi joka päivä laittoi. Kun laskettiin munat, 2 oli jo tiuta. Siitä eukko ilon nosti, toden totta. Varovasti eukko munat koriin laittoi. Korin päähänsä nosti ja jo matka taittui. Yksin oli hän ja matka edessä odotti.
Vaikka asteli kaikin voimin, mietti matkalla laskellen päässään aprikoiden, miten paljon rahaa munista taskuun jäädä voisikaan, ja sekös kirkasti mieltä oikein tositoimin. Jaa, kävellessään itsekseen mutisi, näistä saan koko riikin taalerin. Niillä ostan kanoja 2, katsohan, ja kotona on sitten 3kin. Jokainen munii ja ennen pitkää oikeastaan kauppaa taas käyn ja omaisuuttani kartutan. Kolme uutta kanaa entisten lisäksi 6 muuttuu ja niidenkin munat koriini kuuluu. Puolet munista rahoiksi muutan, toisen puolen tipuiksi haudon, niin on parasta. Tavatonta, oikeinko kanalan omistan. Kokoa se kasvaa, askareet sujuu. Toiset munivat, toiset hautoo. Herran tähden minusta rikas tulee. Ostan hanhia 2 ja lampaan pienen, ja aina vain paremmin kauppa käy. Munia, kanoja, höyheniä, villaa, ja lopuksi on rahapussikin täysi. Ostan porsaan, ostan lehmän, kuka ties molempia oikein 2. Katsokaa toki mitä kaikkea saan, ja vuoden päästä on talo täynnä, lehmät ja lampaat komeutta koristavat. Sitten tulee kosia, ja kättäin suutelee, ja minusta oikea rouva tulee. Niin oikea rouva todella. Onhan Kosialla talo suurempi kuin mulla. Minusta tulee hieno, niin ylpeä ja fiini. Pienintäkään panettelua siedä en missään. Niin tarkoin tiedän, miten niskojani nakkaan. Ja siinä kun sen sanoi ja niskojaan nakkeli, läsähdys. Munat kaikki maahan putosi ja halkesi, ja koko elämän erinomaisuus rojahti. Mikä sinänsä ei niin pahaa ollut. Niin. Maalaisjärjen voi menettää moni muukin kuin tavallinen maalaiseukko. Unelma rikkaudesta viihtyy kaikissa yhteiskuntaluokissa, kaikkein korkeimmassakin. Keisarin uudet vaatteet. Monta monituista vuotta sitten eli keisari, joka piti kauniista vaatteista niin hirveän paljon, että hän kulutti kaikki rahansa koreilemiseen. Ei hän välittänyt sotamiehistään ja teatterista ja huviajelusta puistossa. Hän välitti vain näyttääkseen uusia vaatteitaan. Joka tunti hän muutti takkia. Ja kun muissa maissa sanottiin, kuningas on valtioneuvostossa, sanottiin tässä maassa, keisari on vaatekomerossa. Suuressa kaupungissa, missä keisari asui, vietettiin iloista elämää. Joka päivä siellä kävi paljon vieraita. Ja eräänä päivänä ilmestyi 2 konnaa. He ilmoittivat olevansa kankureita ja kehuivat kutovansa mitä kauneinta kangasta. Sekä värit että malli olivat harvinaisen kauniit ja lisäksi oli vaatteissa, jotka kankaasta valmistettiin, kummallinen taika. Ihminen, joka oli kykenemätön hoitamaan virkaansa tai harvinaisen typerä, ei saattanut ensinkään nähdä niitä. Ne vasta ovat vaatteet, ajatteli keisari. Niissä vaatteissa minä heti paikalla saan selville, mitkä miehet valtakunnassani eivät kykene virkaansa hoitamaan.
Minä pystyn heti erottamaan, kuka on viisas, kuka typerä. Kudottakoon minulle sitä kangasta kiireen kaupalla. Ja hän antoi petkuttajille paljon käsirahaa, jotta he ryhtyisivät työhönsä. He panivatkin kuntoon 2 kangaspuut ja olivat kovasti tekevinään työtä, mutta ei heidän kangaspuissaan ollut minkäänlaisia loimia eikä kuteita. Siitä huolimatta he yhtä mittaa vaativat hienointa silkkiä ja kalleinta kultaa, mutta he pistivät kaikki omiin taskuihinsa ja hosuivat tyhjien kangaspuiden ääressä myöhään yöhön asti. Olisipa hauska tietää, kuinka työ edistyy, keisari arveli. Mutta muisti samassa, ettei se, joka on typerä taikka kykenemätön hoitamaan virkaansa, näe koko kangasta, ja se tuntui hiukan ilkeältä. Ei hän toki pelännyt itsensä puolesta. Mutta hän päätti kuitenkin lähettää jonkun toisen ottamaan selkoa asiasta. Koko kaupunki tiesi, mikä kumma taika kankaassa oli, ja jokaisen teki mieli nähdä, kuinka typerä tai kykenemätön hänen naapurinsa oli. Minäpä lähetän vanhan kunnon ministerini kankurien luo, päätteli keisari. Hän osaa parhaiten arvostella, miltä kangas näyttää, sillä hän on viisas mies ja kykenee hoitamaan virkaansa paremmin kuin kukaan muu. Vanha viisas ministeri meni saliin, missä petkuttajat istuivat tyhjien kangaspuitten ääressä. Taivas varjelkoon, ajatteli vanha ministeri ja avasi silmänsä selkosen selälleen. Minähän en näe mitään, mutta sitä hän ei sanonut. Petkuttajat kehottivat häntä astumaan likemmäksi ja kysyivät, eivätkö malli ja värit olleet kauniit. Sitten he osoittelivat tyhjiä kangaspuita ja vanha ministeri Raukka avasi silmänsä entistä suuremmiksi, mutta ei nähnyt mitään, sillä kangaspuut olivat kuin olivatkin tyhjät. Auta armias, hän ajatteli. Olisinko minä todella typerä? Sitä en ikinä olisi uskonut, eikä ihmisten pidä saada tietää sitä. Enkö minä kykene hoitamaan virkaani? Ei, tämä ei käy laatuun, minä en voi kertoa, etten näe kangasta. No, te ette sano mitään kankaastamme, huomautti toinen kutoja. Oi, se on hyvin kaunista, erinomaisen kaunista, sanoi vanha ministeri ja tirkisteli tirkistelemistään silmälasiensa takaa. Oi, tätä mallia ja näitä värejä. Niin, kyllä minä sanon keisarille, että kangas erittäin kovasti miellyttää minua. No sepä hauskaa se, sanoivat kankurit, ja mainitsivat sekä värien että mallien nimet. Vanha ministeri kuunteli korvat hörössä, jotta voisi kertoa kaiken keisarille kotiin palattuaan, ja hän kertoikin. Petkuttajat vaativat yhä enemmän rahaa, silkkiä ja kultaa. Niitä tarvittiin muka kankaaseen, mutta he pistivät kaikki omiin taskuihinsa. Kankaaseen ei tullut ainoatakaan lankaa, mutta miehet kutoa helskyttivät tyhjää, minkä ehtivät. Pian keisari taas lähetti erään taitavan virkamiehen katsomaan, edistyikö työ ja joko kangas pian tulisi valmiiksi. Hänen kävi aivan samalla tavalla kuin ministerin. Hän katseli katselemistaan, mutta ei hän mitään nähnyt, koska ei nähnyt kuin tyhjät kangaspuut. Eikö kangas ole kaunista, kyselivät petkuttajat ja näyttelivät ja selittivät olemattoman mallin kauneutta. Typerä minä en ole, mietti mies. Olenko siis kykenemätön hoitamaan virkaani? Se puuttui, mutta siitä ei pidä olla tietävinään. Ja sitten hän yltyi kehumaan kangasta, jota hän ei nähnyt, ja vakuutti iloitsevansa värien ja mallin kauneudesta. Niin, kangas on todella erinomaisen kaunista, hän kertoi keisarille. Kaupungissa ei enää muusta puhuttu kuin tuosta mainiosta kankaasta. Jo teki keisarin itsensäkin mieli nähdä kangas niin kauan kuin se vielä oli kuteilla.
Hän vei mukanaan joukon mainioita miehiä, muiden muassa ne taitavat virkamiehet, jotka aiemmin olivat käyneet tarkastamassa kankaan, ja läksi viekkaiden petkuttajien luo. Miehet kutoivat, minkä jaksoivat, mutta ilman loimia ja kuteita. Eikö se olekin erinomaista, sanoivat molemmat taitavat virkamiehet. Teidän majesteettinne suvaitsee vain katsella tätä mallia, näitä värejä, ja sitten he osoittelivat tyhjiä kangaspuita, sillä he luulivat, että toki muut näkivät kankaan. Mitä kummaa, keisari ajatteli. Minähän en näe mitään. Onpa kauheaa, olenko minä typerä, enkö minä kelpaa keisariksi? Kovempi kolaus ei olisi voinut kohdata minua. Oi, se on erittäin kaunista, sanoi keisari. Ilmoitan kaikkein korkeimman tyytyväisyyteni. Ja hän nyökytti ystävällisesti päätään ja katseli tyhjiä kangaspuita. Hän ei halunnut sanoa, ettei hän nähnyt mitään. Koko hänen seurueensa katsoa tirkisteli, mutta ei nähnyt enempää kuin edellisetkään. Kaikki he kuitenkin keisarin mukana vakuuttivat, oi, se on erittäin kaunista, ja kehottivat keisaria käyttämään uusia vaatteita siinä suuressa juhlakulkueessa, joka piakkoin pantaisiin toimeen. Se on erinomaista, ihanaa, suuremmoista, kuului suusta suuhun, ja kaikki olivat kankaaseen erittäin mieltyneet. Keisari antoi molemmille petkuttajille napin lävessä kannettavan ritarimerkin sekä kankurijunkkarin arvonimen. Juhlan piti alkaa aamupäivällä, ja koko edellisen yön valvoivat petkuttajat ja tekivät työtä 16 kynttilän valossa. Kansa saattoi nähdä, että keisarin uusilla vaatteilla oli kiire. Kankurit olivat ottavinaan kankaan kangaspuilta, leikkelivät ilmaa suurilla saksilla, ompelivat neulalla, jonka silmässä ei ollut lankaa, ja sanoivat vihdoin, kas nyt vaatteet ovat valmiit. Keisari ja hänen ensimmäiset hoviherransa tulivat paikalle. Petkuttajat nostivat toisen kätensä ilmaan ikään kuin jotakin esinettä pidellen ja sanoivat, kas tässä housut, tässä takki, tässä viitta ja niin edespäin. Ne ovat kevyet kuin hämähäkin verkko, luulisi pukevansa tyhjää ylleen, mutta sehän juuri on niiden ansio. Niin kyllä, sanoivat hoviherrat, mutta eivät nähneet mitään, sillä eihän ollut mitään. Jos keisarillinen majesteetti suvaitsisi kaikkein armollisimmin riisuutua, sanoivat petkuttajat, niin me peilin edessä pukisimme majesteetin uusiin vaatteisiin. Keisari riisui kaikki vaatteensa, ja petkuttajat olivat ojentavinaan uusia vaatteita, jotka he muka olivat ommelleet. Ja keisari kierteli he ja käänteli he peilin edessä. Hyvänen aika, kuinka ne sopivat hyvin, kuin valetut, kuului yhdestä suusta. Mikä malli, mitkä värit, onpa verraton puku. Kunniateltta, jota juhlakulkuessa kannetaan teidän majesteettinne pään päällä, on valmiina, ilmoitti juhlamenojen yliohjaaja. Niin, johan minä olen kunnossa, virkkoi keisari. Eivätkö ne nyt sovi hyvin? Ja hän käänsi he vielä kerran peilin edessä kuin ihaillakseen komeuttaan. Kamariherrat, joiden piti kantaa laahustinta, hapuilivat käsillään niin kuin olisivat nostaneet laahustinta lattiasta. He eivät uskaltaneet näyttää, etteivät nähneet mitään. Ja keisari asteli juhlakulkuessa kauniin kunniateltan alla, ja kaikki ihmiset kaduilla ja ikkunoissa sanoivat, herranen aika, kuinka koreat kuinka kaunis laahustin viitassa on, voi sentään kuinka ne sopivat hyvin. Ei kukaan tahtonut ilmaista, ettei nähnyt mitään, sillä samalla hän olisi ilmaissut olevansa hyvin typerä. Keisarin vaatteet herättivät valtavaa ihastusta. Mutta eihän hänellä ole vaatteita ensinkään, sanoi pieni lapsi. Herranen aika, kuulkaa nyt mitä se vihaton lapsi sanoo, virkkoi isä, ja lapsen sanoja kuiskattiin suusta suuhun. Hänellä ei ole vaatteita ensinkään, huusi vihdoin koko kansa. Ja keisarin selkää karmi, sillä hänestäkin kansa oli oikeassa, mutta hän ajatteli, kyllä minun nyt täytyy kestää tämän loppuun asti.
Ja kamariherrat kantoivat laahustinta, jota ei ensinkään ollut. Vaikka onkin keisari tai kuningas, todelliselle ja oikealle totuudelle ei pidä olla sokea. Käytöstapoja voi silti kunnioittaa, ja myös kaikkea sitä, mikä lähtee sydämestä. Tästä on monta kertomusta kirjoissa tai teatterissa. Maalla oli vanha kartano ja kartanossa vanha herrasmies, jolla oli 2 poikaa. He olivat niin sukkelat suustaan, että puolessakin siitä olisi ollut yllin kyllin. He olivat päättäneet kosia kuninkaan tytärtä, ja sen he saattoivat tehdä, sillä tämä oli kuuluttanut ottavansa omakseen sen, joka parhaiten osaa pitää puoliaan. 8 päivää tekivät pojat valmistuksia, enempää aikaa heillä ei ollut. Mutta kyllä se riitti, sillä heillä oli esitietoja ja ne olivat aina hyvät olemassa. Toinen osasi ulkoa koko latinan sanakirjan ja 3 vuosikertaa kaupungin sanomalehteä alusta loppuun. Toinen oli tutustunut kaikkiin ammattikunnan sääntöihin ja yleensä kaikkeen, mitä ammatin vanhimman tuli tietää. Hän arveli ottavansa osaa valtiolliseen keskusteluun. Sitä paitsi hän osasi kirjoa housun kannattimia, sillä hän oli hieno ja näppärä mies. Minä saan kuninkaan tyttären, sanoivat veljekset. Ja isä antoi kummallekin kauniin hevosen. Se, joka osasi sanakirjan ja sanomalehdet, sai maidon valkoisen. Ja se, jolla oli ammatin vanhimman viisaus ja joka kirjoi housun kannattimia, sai pikimustan. He voitelivat vielä suupielensä kalanmaksaöljyllä, jotta ne tulisivat oikein notkeiksi. Palvelijat olivat pihamaalla katsomassa, kun he nousivat hevostensa selkään. Samassa tuli 3. veli, sillä 3 heitä oli, vaikka kukaan ei laskenut 3. veljeksi, sillä hänellä ei ollut samaa oppia kuin noilla 2. Ja häntä sanottiinkin vain Tuhma Jussiksi. Minne olette menossa, kun olette noin pyhävaatteissa? Hän kysyi. Hoviin kosimaan kuninkaan tytärtä. Etkö sinä ole kuullut, mitä rumpu pärryttää kautta koko maan? Ja he kertoivat hänelle asian. Minun pitää lähteä mukaan, sanoi Tuhma Jussi. Veljekset nauroivat hänelle ja läksivät matkaan. Isä, antakaa hevonen.
Jos kuninkaan tytär ottaa minut, niin ottaa. Ja jollei ota, niin minä otan hänet joka tapauksessa. Turhia puheita. En anna sinulle hevosta. Ethän sinä osaa puhua, mutta veljesi, ne ovat komeita poikia. Jollen minä saa hevosta, otan oman kilipukkini. Se kyllä jaksaa kantaa minut. Hän asettui hajareisin kilipukin selkään, painoi kantapäänsä sen kylkiä vasten ja läksi menemään pitkin maantietä. Hei vaan sitä menoa! Täältä minä tulen, huusi tuhma Jussi. Ja lauloi, jotta raikui. Veljekset ratsastivat hiljalleen edellä. He eivät puhuneet sanaakaan, sillä heidän täytyi ajatella kaikkia hyviä sanankäänteitä, joita he aikoivat esittää, sillä heidän sanojensa piti olla erinomaisen harkittuja. Hohoi, huusi tuhma Jussi. Täällä minä tulen. Katsokaa, mitä minä löysin tieltä. Hän näytti heille kuolleen variksen, jonka oli löytänyt tieltä. Tyhmeliini, he sanoivat. Mitä sinä aiot tehdä sillä? Lahjoitan sen kuninkaan tyttärelle. Niin, tee se vain, sanoivat veljet, hymyilivät ja ratsastivat eteenpäin. Hohoi, täältä minä tulen! Katsokaapas, mitä olen löytänyt! Ei sellaista joka päivä maantieltä löydetäkään! Ja veljet kääntyivät taas katsomaan, mitä hänellä oli. Tyhmeliini, he sanoivat. Sehän on vanha puukenkä, jonka päällinen on poissa. Saako kuninkaan tytär senkin? Saa kuin saakin, sanoi tuhma Jussi. Veljet hymähtivät, jatkoivat matkaansa ja pääsivät hyvän joukon edelle. Hohoi! Täältä minä tulen, huusi tuhma Jussi. Asiat paranevat paranemistaan. Tämä on mainiota. Mitä sinä nyt olet löytänyt, veljet kysyivät. Sitä ei voi sanoin lausua, kuninkaan tytär ilostuu. Hyi, sanoivat veljet. Sehän on liejua, jota on nostettu maantien ojasta. Niin onkin, sanoi tuhma Jussi. Vieläpä hienointa lajia. Se ei edes pysy käsissä. Ja hän mätti taskut täyteen. Veljet ratsastivat eteenpäin, minkä pääsivät, ja tulivat tuntia aikaisemmin perille, ja pysähtyivät kaupungin portille. Siellä kosijat saivat numeron sitä mukaan kuin tulivat, ja heidät asetettiin riveihin, 6 aina vierekkäin ja niin tiheään, etteivät he voineet liikuttaa käsiään. Se oli kuin olikin hyvä asia, sillä muuten he olisivat repineet irti selkäkaistaleet toistensa takeista. Kaikki muut valtakunnan asukkaat seisoivat linnan ympärillä, sillä he tahtoivat nähdä kuninkaan tyttären ottavan vastaan kosioita. Samassa hetkessä, kun nämä astuivat huoneeseen, hävisi heiltä puheenlahja tipotiehensä. Ei kelpaa, sanoi kuninkaan tytär. Pois! Jo tuli sen veljen vuoro, joka osasi sanakirjan. Mutta hän oli rivissä seisoessaan unohtanut sen kokonaan. Ja lattia narisi ja katto oli peililasia niin, että hän näki itsensä seisomassa päälaellaan. Jokaisen ikkunan luona seisoi 3 kirjuria ja 1 ammatinvanhin, jotka kirjoittivat muistiin kaikki mitä sanottiin, jotta se heti pantaisiin lehteen ja myytäisiin 2 killingistä kadunkulmassa. Se oli kauheaa! Ja sitten he vielä olivat lämmittäneet uunin niin kuumaksi, että se oli ihan punainen. Täällä huoneessa on kauhean kuuma, sanoi kosia. Isäni paistaa tänään kukonpoikia, sanoi kuninkaan tytär. Hää? Hän jäi suu auki töllistelemään, sillä tällaista puhetta hän ei ollut odottanut. Hän ei saanut sanaakaan suustaan, sillä jotakin hauskaa hän olisi tahtonut sanoa. Hää? Ei kelpaa, sanoi kuninkaan tytär. Pois! Ja sen tien hänen täytyi mennä. Tuli toisen pojan vuoro. Täällä on kauhean kuuma, tämä sanoi.
Niin, me paistamme tänään kukonpoikia, sanoi kuninkaan tytär. Mitä? Ja kaikki kirjurit kirjoittivat, mitä? Ei kelpaa, sanoi kuninkaan tytär. Pois! Jo tuli tuhma Jussi. Kili pukkinsa selässä ja ratsasti suoraa päätä huoneeseen. Onpa täällä hirvittävän kuuma, hän sanoi. Minä paistan kukonpoikia, sanoi kuninkaan tytär. Sepä hyvä, sanoi tuhma Jussi. Saanko minäkin varikseni paistetuksi? Saatte hyvinkin, sanoi kuninkaan tytär. Mutta onko teillä missä paistaa, sillä minulla ei ole pataa eikä pannua? On minulla, sanoi tuhma Jussi. Tässä on paistinvehkeet tinasankoineen päivineen. Ja hän veti esiin vanhan puukengän ja pani variksen kenkään. Siitä riittää koko ateriaksi, sanoi kuninkaan tytär. Mutta mistä me saamme kastiketta? Minulla on taskussa, sanoi tuhma Jussi. Minulla on niin paljon, että riittää maahankin kaataa. Hän kaatoi hiukan liejua taskustaan. Tästä minä pidän, sanoi kuninkaan tytär. Sinä osaat vastata ja sinä osaat puhua ja sinut minä tahdon miehekseni. Mutta tiedätkö, että joka sana kirjoitetaan muistiin ja pannaan huomenna lehteen? Sinä näet 3 kirjuria ja ammatin vanhimman. Ammatin vanhin on pahin, sillä hän ei ymmärrä mitään. Sen hän sanoi pelottaakseen Jussia. Ja kaikki kirjurit virnistelivät ja pudottivat mustepilkkuja permannolle. Kyllä, minä ne herrasväet tunnen, sanoi tuhma Jussi. Ja ammatin vanhin saakin parhaimman osan. Hän käänsi nurin taskunsa ja viskasi liejun suoraan hänen kasvoilleen. Se oli hienosti tehty. Sitä minä en olisi osannut tehdä, mutta kyllä minä opin. Ja tuhmasta Jussista tuli kuningas. Hän sai prinsessan ja kruunun ja pääsi valtaistuimelle. Sen tiedon olemme saaneet suoraan ammatin vanhimman lehdestä, eikä siihen ole luottamista. Hohoi, täältä minä tulen! Varis, puukenkä ja vähän liejua. Siinä kaikki, mitä joskus tarvitaan sydämen valloittamiseksi.